Niin, terve Helina. Terve. Asuntomessuilla törmättiin. Kerroit kuulumisia Jyväskylän kaupungin sometuksesta. Mitäs uutta on menossa? No viimeisin juttu on semmoinen, että me saatiin tässä kaupungin johto blokkaamaan, kirjoittelemaan omia blogeja. Se on tässä viimeisesti kuulumisen aikana yksi asia ainakin. Ketä siellä blokkaa ja mistä aiheista? No siellä on kirjoittamassa kaupungin johtoryhmän jäseniä. Joo. Ja sitten kaupunginhallituksen ja kaupunginvaltuuston puheenjohtajista. Ja me ollaan ihan siis niin kuin aika alkumetreillä siinä siis, mutta on siellä jo, olisiko siellä nyt 50 kirjoitusta. Ja ennen kuin pistit sen pystyyn tai pistitte pystyyn, niin minkälaista selvitystä teit? Onko tämmöisiä blogeja monessa kaupungissa? On aika monessa. On. Ja eikä se tietenkään välttämättä ollut mikään toinen matkimistemppu, vaan me oltiin puhuttu siitä jo aikaisemmin ja mietitty, että mikä se voisi olla se vuorovaikutuksellisuus. Joo. Ja kuinka hyvin me voitaisiin sitä sitten lisätä sen kautta. No se ei välttämättä nyt vielä ole kauhean tunnettukaan. Ja tietysti niin kuin luottamushenkilöihin otetaan muutenkin paljon yhteyttä ja hehän kirjoittaa erilaisiin lehtiin kolumneja ja palstojansa. Ja tietysti kaupungin ylimpää virkamiesjohtoonkin otetaan kyllä koko ajan puhelimella ja sähköpostilla yhteyttä. Mutta samalla me voidaan kuitenkin niin kuin kirjoittaa ihan suoraan sit niin kuin omia ajatuksia ja mielipiteitä. Että se oli semmoinen niin kuin yksi väylä kertoa näkemyksiä ja ehkä sitten taas niin kuin tuoda esille johonkin asiaan vaikkapa täydennystäkin, jos johonkin juttu, mikä on mediassa tai ajassa ilmiönä. Siellä on kirjoitusta esimerkiksi tästä sote-uudistuksesta ja kaupungin luottokorttikäytöstä ja muutamista muistakin asioista. No mites nyt, voiko virkamiehellä olla henkilökohtaisia mielipiteitä ja voiko se kertoa niitä blogissa? No se, että totta kai virkamies esiintyy kuitenkin sinne työnantajan edustajana, mutta se kuitenkin, että siinä omassa kirjoituksessaan voi tuoda niin kuin ehkä, kun se on kuitenkin ihan itse kirjoitettu, niin esimerkiksi selventää tai täydentää jotakin asiaa sillä näkökulmalla tai avata tai aukaista asiaa. Mutta kyllähän virkamies voi sillä tavalla tuoda oman näkemyksensä, että miten olisi, minkälaisia seikkoja voisi olla hyvä ottaa huomioon tai ymmärtää. Että jotakin olisi tehty näin. Aivan. Puhutaan sitten vaikka Toululan huomasta tai jostakin tämmöisestä, että kertoo, että hei, siinä on tehty tämmöistä. Niin. Ja tämän tähden me esimerkiksi ollaan valmistettu tämmöistä päätöstä. No niin. No, onnea uudelle blogille. No, kiitoksia. Ja kiitos haastattelusta. Kiitos.